Tervehdys kaikille, minä olen Blizzarska ja tervetuloa takaisin adventtikalenteri 2020, eli Donald Duck Going Quackers läpipenuun pariin. Viime kerralla ensimmäisessä adventtiluukussa me pelattiin tämä Ducky Mountain -taso kokonaan läpi, voitettiin Bernadette Läskikana, ja tänään meidän itsenäisyyspäivämme kunniaksi, eli hyvää itsenäisyyspäivää kaikille suomalaisille, me lähdetään Ankkalinnaan, jossa on täynnä sähinää, ja arvoitukset raukeaa ja ansat laukee, mutta sehän on agroniikka, ei tämä. Tässä Duckburg-tasossa, eli siis Ankkalinnan mapissa, on vaan 3 leveliä ja sitten on bossi. Eli tässä on vähän vähemmän tekemistä tässä, tässä toisessa mapissa, mutta ei aleta sen haitata. Mennään ensimmäisen tehtävään, se on ensimmäinen katu, First Avenue. Toivottavasti paikan nimi on First Avenue, koska muuten se olisi vähän noloa etsiä kaupungin ensimmäinen katu, mutta joka tapauksessa näin toimii tämä putkihyökkyrä. Musiikki on just semmonen, mikä soi varmaan silloin, kun ollaan hirveessä kankkusessa. Mä joka päivä töitä teen. Näillä jätkillä on kivat Toyotat itsellänsä. Nekään ei osaa pakittaa. Mun auto on BMW. Vitossarja! Muutto Joe. Eli Muutto Jokke. Äkkiä siitä vessapaperirullat nurja. Good job, Donald! You've collected 10 golden threads. It is with great honor that I announce to you that from here on out, you can use my superb outfit maker. It's right in style. You'll see. Screen off. Oh jee, mä saan vihdoinkin mun seksikkään jouluasuni, joten mennään hakemaan se, kun tämä look päättyy. Me olemme nyt keränneet 10 lankakerää. Huhhuh. Minä on sahalla töissä. Nää kaikki on sahalla töissä. Mutta silti vaan kävelette täällä ympäriinsä ja tehkää teidän duunianne. Mutta onneksi mä sain checkpointin, eli toi oli taktinen kuolema. Mut hei, mulla on 29 lisää, eli mulla on siis varaa kuolla. Ja siitä pioite astia nurin, tai no roskalava. Ja lisää appessineja. Ja sitten tää rupee kaljatölkitkin lentämään. Roskiksetkin kääntyy ihmiskuntaa vastaan, kun joka hetki on... Hei, nyt oli kyllä maailman bullshitein momentti, hei. Noin pieneen koloon sitä ihminen putoaa, niin. Tai no ankka putoaa. Palopostitkin täällä hajoilee. Tässä kaupungissa kaikki on mielessä. Äijät vaan poraa täällä, joo. Tai sit ne on noita karhukopla vallannut kaikki työpaikat täällä Ankkalinnassa. Ja mä tehdään vaan duunia, mutta te ette sitten tee sitäkään hyvin. Wow. Otin sitten osumaa pelin mukaan asiaa. Wow. Kahden auton välissä ja kahden parkkimittarikin sekoilee täällä. No ei autotkaan kunnolla täällä pysty ajamaankaan, kun kattokaa nyt tätä tietä. Onpahan katu, hei. Äijät on sahannut kaikki nää palikat tästä tiehen, tai oikeastaan sahannut tien pois. Mä en ole vieläkään tajunnut käyttää näitä Akuanka-komboja hyödykseen, mutta... Meillä on tässä vaikka kuinka monta kenttää jäljellä tässä, ja adventtiluukkuja vielä 2 jäljellä, että eihän meillä mitään hätää ole. Sentään musiikki toimii tässä loppukohdissa, että puolet kentästä lagas. Puolet kentästä oli aivan humalassa, joten ei enää koskaan, please. Mikäsi ovat siistejä, akusetä! Annamme sinulle uuden, koska et voi olla oppimatta enempää. Ja tietenkin se on erikoisisku. Tällainen on nimeltään soccer chop, eli halkastaa jalkapallo. Ei pojat, you get the wrong idea, kuulkaa se. Jalkapallo potkastaan, katsokaas. Käytätte vasenta tai oikeita jalkaa. Ihan sama kumpi, ootteko vasenjalkaisia vai oikeajalkaisia jalkapallon suhteen. Mutta mä käytän potkimiseen oikeaa jalkaa ja kirjoittamiseen oikeita kättä. Okei, hyvä, selvä. Mutta että koske minun jouluasuun, se on
kyllä semmonen lahja, mihin te ette saa. Te ette saa koskea siihen mun lahjaan. Pelle on sen kovalla vaivalla 10 lankakerällään vääntäsyt kasaan. Me menen kohta kattoo sitä. Urban High Rises, elikkä... Kaupunki nousee. Kaupunki on noussut jo. Ankkalinna on ollut kaupunki aina. Aina siitä lähtien, kun Akuankan piirtäjä on piirtänyt sen komikstrippiin. Voisiko tämä mappi olla sitten vähemmän laginen? Kattokaa nyt näitä. Mä luulin näitä lapsenakin joksikin risupuskit, mutta ne on antenneja, jotka sekoilee tuolla. Mitäs tuolla lukee tuolla taustalla? Löytöpalkkio. Kuinka paljon siellä nyt on? Paljon rahaa on. Ja karhukopla. Ai että. Kuka on päästänyt karhukoplan vankilasta? Se on rahasäiliö. Täytyy lainaa Robe Angalda rahad. Roope Ankka lahjoittaa sen 5 000 000 sille, joka löytää karhukoplan. Ensilantin varastaneet. Eiku hetkinen, se on Millamagia. Mitä noi karhukopla haluaa tehdä jollakin yhdellä vaivaisella lantilla, jonka Roope on tienannut jostain kenkin kiilottamisesta? Kyllä mäkin osaan teitä matkia, eiks vaan? Minähän olen loistava imitaattori. Oi. Kannatti rohkea. Elämä oli kyseessä, niin silloin kannattaa riskejä kokeilla. Me elää riskillä, niin sanotusti. Elää riskillä, että saat elämän. Niin. Tarinan opetus, eläkää riskillä. Älkää, please. Please, no. Oi, että... Nyt meni kombot sekaisin. Nyt mä löysin sen napin. Ainakin aavistin löytäväni sen napin. Joten mie löysin sen. No niin, sieltä tulee Yoko Pound. Ja tältä se näyttää. Kyllähän se on Jookaa. Ainakin yksi niistä oli Jooka. Minä vedän komboja, ikuisia komboja. Minä niiden tahtiin tanssin ja huudan. Lankakerä saatu. Ja homma on seis nyt. Huhhuh. Apua! Hyppäsin kattoon. Katto tuli vastaan. Laudan pätkä. Ja ryömies taas kävelee sahat kädessä. Missä on teidän vasarat ja naulat? Ja koko rahalla. Hanskat on hukassa. Ainakin nyt saatte torpaan, kun te ette täällä töitä tee. Mä en muuten voi tehdä sitä kombo, jossa mä oon iloinen, eli pirteä aku. Jee. Yeah. Mä en nyt saada tuota yhtä lankakerää tuolta, eli mä pakita hakemaan sitä. Näin. Kyllä he voi hakea, jos haluaa. En käynyt hakemassa Ducky Mountainista niitä puuttuvia juttuja. Sitten näitä, näissä tehtävissä muuten, että jos ne käy uudestaan lävitse, niin sä pystyt joko suorittamaan semmosen Hannu Hanhen time trial jutun, tai sitten sä voit vetää koko kentän läpi silleen, että sä suoritat kaikki kombot, mitä listalla pyydetään. Ja mä lapsena en tajunnut mitään niistä komboista. Mä niinku vaan vedin ne kentät läpi, mut sit aina se epäonnistui, koska mä en tajunnut sitä, että täytyy tehdä ne kombot jostain napista. Nyt saatiin tarpeeton kombo tähän loppuun. Näin. Vois kyllä opetella noita muitakin komboja. Ne olisi varmaan kivaa tehdä nähdä, eikä pelkkää jookapoundia. Jookapound on niin helppo imputtaa. Kun se on vaan ylös ja painat A:ta. Mutta oltiin korkealla ilmoissa. Sieltä näkyy vähän kaikkea. Katto, kassinenkin tuli vilahti siellä. Hienoa, akusetä! Olisinpa minäkin ollut siellä, kun teit ensimmäisen jookapoundisi ilmassa. Meidän... Viruksemme keräs sulle uuden iskun! Se oli meiltään Spicy Golf! Tulinen golf, niin sitä voidaan kyllä kokia. Elikkä eteenpäin ja 4 kertaa Y:tä. Alright, poitsut. Kolmas kenttä on pääkatu. Main Street.
Pääkadun pojat. Mitäs pääkadulta löytyy? Sieltä löytyy varmasti paljon liikkeitä, mutta mitä muuta sieltä löytyy kuin ryömiehiä ja kaikki vinksallaan olevat roskikset ja palopostit. Mitäs muuta me saadaan? Me saadaan käsi. Onko se oikea vai vasen käsi tällä kertaa? Nyt se on kyllä edelleen se oikea käsi, koska oikean käden jutut ja oikealla kädellä tapetaan kuonkka. Nyt täytyy varoa, ettei tipu manhole-coveri, ettei tipu sinne mieskaivoon, elikkä viemäriin. Ai ai ai, se sai kiinni. Jos peli lopettaisit sen typerän lakimisen, kato kun mä oon tosi vihainen siitä, että se teet tämmöstä. Ja ekassa levelissä pätkäs niin piruun paljon. Nyt pois tieltä, tää tulee yksi vihainen akuankka. Ja yksi vihainen kontentituottaja. Tätä vessapaperirullaa emme voikaan kaataa. Tai talouspaperirullaa. Juttua. Joka tapauksessa kohteella voi olla monta nimeä. Minä kutsun sitä vessapaperipinkaksi. Näyttää siltä. Karhukopla vessapaperi. Kuka ostais? Ainakin ne, jotka haluaa selvitä koronasta. Jonnet ei muista. Vessapaperi hamstrausta. Miksei talouspaperia hamstrattu? Äkkiä piiloon. Viemäriin, takaisin viemäriin! Takaisin viemäriin! Tätä sulle ratkotukaan! Huhhuh. Äkkiä pääkatu päättyy kohta. Ai että! Ja palopostit on kädelle kylmää kyytiä. Kylmän suihkun, kädet on pesty. Katupölystä. Ja akuankan persulista. Hyvin tehty, akusetä! Käsi on taas karistettu, supersiistii! Manettiin sulle uusi liike! Fablifting. Tosta kun vaihdatte sen B-kirjaimen alaosan pois, niin sitten en kyllä halua tietää enää yhtään mitään. Nyt loppuu se ylimääräinen viestittely. Teidän pitää aina lopettaa, pojat. Te lopetatte aina sen jälkeen, kun annatte mulle kompon. Ei tuu mitään jälkiviestejä. Akuankka ei lue niitä. Minä en lue niitä. Mutta nyt on aika lähteä haastapaan bossit. Tai bossi. En minä tiedä miten se on, mutta niitä on. Ne on etsitä kuulutetut, elikkä karhukopla. Kerrostalon huipulla. Randomin sellaisen päällä. On joku kone ja Hannu Hani. Ja minä. Moikka. Ja hei hei. Hän kuoli. Lensi ikkunasta sisäilösi kolikon. Joudutte vankilaan. Muistaaks kukaan karhukoplan näitä jäsenten nimiä? Siellä on Kovanaama ja Keksikeijo ja Maittoparta ja Koliattia ja siellä on aika lailla kaikkea. Miten ne heittää pommeja täällä minua päin? Au, onnistui vaikka siinä. Sinun pitää varoa Freaking Ballia. Ai ai, mä kuolin. Ei sitten voitu käyttää kentän hitboxia apuna. Jahuu! Apua. Olen kyllä kuollut laittomaan paljon tämmöisessä pelissä, mutta ei se pitää haittaa. Minä kuolinkin metsäkentässä vaan siitä, että mä putosin kuiluun. Mä kuolin tässä jo kolmannen kerran. Ei kun neljännen kerran. Neljännen kerran mä kuolin. Siis mun pitää ohjata se Freaking Ball tähän koneeseen. Tänne näin. Sieltä putoo. Ja hän putoo katolla. Joku heistä varmasti nyt kuoli. Tuolla toi rahasäiliö. Miksi et käy sitä Freaking Ballilla mä jäyttämässä? Nyt katto sortuu. Mahtaaks olla ylimmän kerroksen muoritti sedät iloisia tosta, kun te täällä niitä heitätte noita kaikkea kivaa. Osuuko yksikään pommi rööri? Osuuhan kaksikin. Tuleeko jopa kolme? Ei sentään.
Miten toi teidän palla liikkuu oikee? Tuu nyt tänne sen kanssa. Ei taida tosta teidän osumisesta, kun tulee yhtään mitään. Tänne näin nyt. Musta kuulla keskelle konetta. Jepee! Osasittehan te. Vähän pirtelöä avuksi. Mä toivon, että näiden patterit tuhota näitä on täysin randomi, koska muuten ei oo kivoa. Ei se mitään, oon mä ennenkin selville 60% kentästä. Mitäs nyt teet, kun sulle ei oo kaverit heittäis pommeja? Rupeetko itse heittämään? Joo, rupeet heittää. Nyt ois tosi noloa putoa tommosen kuoppaan ja kuolla. Ja nyt pitää pelata vähän rauhallisesti. Ihan rauhas vaan. Osu tänne. Ei se osu. Tänne keskelle nyt. Napakymppi! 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 Ei se osu! Mitä? Toni, nyt keskelle! Keskelle osuu! Nyt tulee! Napakymppi! Siitä kuono! Noin! Dramaattinen hidastus ja... No niin, pikku perhonen, anna sille kyytiä! Pelottava perhonen pois! Kuolen mieluummin kuin otan annan perhosen koskea minun käsiin, rikollisen käsiin. Kone sortuu. Kerrostalo on pelastettu, paitsi no, täytyy kutsua työmiehet korjaamaan katto. Tai no, älkää kutsuko noita työmiehiä, mitkä tuolla on. Niillä on vaan sahoja ja katuporia. Ne korjataan tuhoa tänne. Korjataan tuhoa teidän kattonne. Pyytäkää jotain toista firmaa Ankkalina ulkopuolelta, please. Mutta joo, sellainen taisi olla toinen adventti. Kalenteriluukku tästä meidän neliosaisesta Donald Duck Going Quackers tai Universumin sankarit läpipelusta. Kiitoksia! Minun kamma teleportilla nyt on lisää voimaa! Nyt voi lähettää sinut Millamagion kartanoon! Miksi sinä haluat lähettää minut Millamagion kartanoon? Mitä järkeä siinä pelle on, että meidän pitää mennä tonne aaveiden tyyssiä jonkun noita akan luokse? Miksi meidän täytyy mennä Millamagian luo asentamaan antennia? Sillä varmaan on telkkari ja kaikki herkut itsellänsä. Mutta sen pitämättä puheitta, oikein paljon kiitoksia ihmiset, että katsoitte tämän toisen adventtikalenteriluukun. Toivottavasti piditte tästä episodista. Olette pitänyt vissiin ensimmäistäkin, koska nyt kun katselin ensimmäisen adventtiluukun ratingsa, niin hyvähän vastaanoton se ensimmäinen, eli kiitos siitä teille. Samaa malleja jatketaan ensi sunnuntaina, kolmantena adventtisunnuntaina. Kolmannessa osassa lähdetään Millamagian kartanoon, joten nähdään seuraavana sunnuntaina. Se on mun puolesta morjens. Hyvät itsenäisyyspäivän jatkot teille kaikille. Oh jee, mun asu. Mun seksikäs asu on mun... Lomapaitaan vaihtaminen ei ole koskaan tuntunut näin kivuliaalta.